ADHD on. Se ei ole mikään pikkujuttu. Se on vitun Formula 1 moottori, joka on asennettu mopoon. Aivo käy koko ajan punaisella, mutta renkaat on paskat ja ohjauspyörä irtoaa käteen. ADHD ei ole sairaus. Se on elämäntapa, jossa sun sisäinen Spotify soittaa 5 eri biisiä samaan aikaan ja kaikki on vitun Darude Soundströmiä eri versiolla. Sä menet keittiöön hakee kahvia, matkalla näet tiskit, muistat, että piti vastata yhteen viestiin, alat googlata, miksi koirat haukkuu sateella. Ja yhtäkkiä huomaat, että seisot parvekkeella munasilta ja kahvia on edelleen siellä vitun keittiössä. Ja se keskittyminen. Ihmiset sanoo, sun pitää nyt vaan keskittyä. Ai keskitty. Se on sama kuin sanois vittu känniläiselle. Sun pitää vaan pysyä pystyssä. Ei se ole tahdostakin. Se on vittu fysiikka. ADHD on ainoa tila, jossa sä voit samaan aikaan olla myöhässä, väärässä paikassa ja silti vitun kyllästynyt. Ja lääkkeet. Jengi luulee, että ne tekee susta rauhallisen. No ei vittu tee. Ne tekee susta vaan sen verran fokusoituneen, että sä huomaat, kuinka vitun tylsää kaikki oikeasti on. ADHD. Ei ole, se ei ole ongelma. Se on luonnon oma stand-up-ohjelma, jossa punchlinet tulee väärään aikaan, väärässä paikassa liian kovalla volyymilla. Ja silti me nauretaan. Koska mikä ei ole hauskempaan kuin nähdä, kuinka ADHD-ihminen yrittää kertoa yhden tarinan ja päättyy vitun 6 eri aiheeseen, josta yksi liittyy dinosaurukseen ja toinen siihen, miksi banaanit on aina liian raakoja.